Sajan tilaa. Olimattoman syötön lähdettiin meille pallot kuitenkin Sajantila metri viivasta kolmosen! Sajantila Henttosta vastaan, uittaako pallon kori? Kyllä, nätti. Kuusi korisliiga-ottelua kentällä numerolla 8. Suomen mestari Kouvoissa 2016. Sajantila aika ajautui sen jälkeen hyvin ahtaalle. Sajantila toinen peräntumaan, eli silloin ero olisi puolittunut. Ja kolmannen jakson puolivälistä ei tule. Lähdet nimi tarjoaa screenin. Sajantila vapautuu kolmen pisteen. Sajantila jälleen. Sajantila. Harrauttelee Marttista, ajaa väkevästi korille, tekee erittäin kovan korin. Tuulettelee sitä siinä kotkalaiskannattajien nenän edessä lähes tulko. Haifariveihin Israelin pääsarjaan ja sieltä sitten Suomeen. Sajantila jää! Erik Sajantila joutuu puolustamaan nelospaikan pelaajaa. Sajantila. Tulee yli puolen kentän Sajantila. Ja sinne menee. Henttonen vastasi, Sajantila menee ohi. Ja sieltä kontaktivirhe vielä perään. Kaksi pistettä. Henttonen ei saa nyt siinä sitten Sajantilaa kuriin. Nyt Erik Sajantila kyllä näyttää kotkalaisille, että mistä puusta hänet on veistetty tähän syksyyn. Sajantila kolmoseen. Sajantila ja tänään. Sajantila lähtee vastaamaan ja menee loppuun asti. Vaatii siitä vielä. Ja laittaa kolmosen sisään.